Esa Myyläri, 7 vuotta ajotaukoa, ei näy missään mesiyttä painaa Harri Kojalan edellä tällä hetkellä ryhmän kärkeä. Yeah.
siinä sitten. Mika Vaaranmaa ottaa siellä nyt vähän kaikkien kasaan, niin Jukila itse asiassa äsken näytti siltä, että Tari Jukila leikkiä suorastaan kesken, mutta nyt näyttää siltä, että Tari Jukila painaa Orjelman kärjessä. Näin vaan tilanteet muuttuvat tosin Aalto Viivas kuittaa sitten heti tuossa suoraan osuudella mennessä. Näin siis Aalto Viivas, Tari Jukila tällä hetkellä tuo kahden kärki. Nimittäin Sakari Maatio on poistanut siinä aivan Marko Jokisen pesän perään ja
lähtökäyntiin tässä Karilahdessa siis. Marko Makkara, Matti Kaivinen ja Jarno Häkkinen ottavat mittaa toisistaan. Ja kyllä tuo VV1500 painaa tänne melkoisella etumatkalla kärkeen. Jarno Häkkinen tikittää tuolla työvointikoppasella huikkarilla siinä sitten perässä. Ja tällä parilla ratketaan siis kolmannen arkuerän osalta autobussin ensimmäinen hyvällä kaudella Jarno Häkkiseen. Jäädessä seuraava autoilla käyntiin. Ja Toni-Veinikka, Harri Uutto kiirittävät rintarinnan tuonne ensimmäiseen mutkaan. Ja kun kuitenkin sinne voi peittää tietää tätä 1500 S:ää, mutta kyllä Toni-Veinikka ottaa tässä lähdössä ykköspaikan. Hän on perässä aina Harri Uutto meitä MR2:lla ja sitten Jarno Kukkonen. Harri Uutto tuon Harri Uuton pikku lipsahduksen muita annakseen